Tervetuloa VMP:n uuteen jaksoon. Me ollaan täällä Marian kanssa tällä kertaa puhumassa jälleen kerran jostakin todella letkeästä ja riehakkaasta aiheesta. Mulle tuli semmoinen mieleen tässä, että jos olet pistänyt merkille, niin tässä on ollut kaikenlaisia tämmöisiä kriisejä ja konflikteja, jotka on leimannut aika paljon. Ja sitten on just nämä elinkustannusten nousu, ja se on tainnut nousta yhdeksi suuremmaksi huolenaiheeksi, mitä ihmisillä on ollut tässä. Ja se on, näkyy esimerkiksi Suomessakin, että työllisyys tai työpaikkojen saaminen on noussut ihan melkein räjähdysmäisesti suurimmaksi huolenaiheeksi, mitä ihmisillä tällä hetkellä on, tai olla vaaleissa tärkeänä teemana. Niistä on ilmastokatastrofeja, mitä näitä sotia ja kaikkea muuta. Mitä näitä tämmöisiä pieniä pikkujuttuja on. Mutta on yksi sellainen asia, joka mun mielestä on jäänyt kohtuuttoman vähälle huomiolle suhteessa, että kuinka vakava se on, erityisesti mietitään yhteiskunnan tulevaisuutta. Ja se on nuorten tulevaisuuden usko. Tuoreessa Kansalaispulssissa, mikä on tämmöinen, mikä valtioneuvosto julkaisee tai Suomen valtio julkaisee, missä seurataan ihmisten ikään kuin käytän fiiliksiä, niin vuosi sitten huhtikuussa 65% 15-29-vuotiaista nuorista suhtautuu tulevaisuuteen luottavaisesti. Se on tullut alaspäin. 65%, joka mun mielestä ei ole mikään sellainen luku, missä Suomessa on totuttu, mutta tämä on vuosi sitten. No, nyt vuotta myöhemmin se on laskenut 15 prosenttiyksikköä. Ei tällä hetkellä enää Suomen nuorista aikuisista, vaan joka toinen suhtautuu enää luottavaisesti tulevaisuuteen. Se on hyvinvointivaltiolle, ainakin jos voidaan enää puhua hyvinvointivaltiosta, niin aika matala luku. Mitä ajatuksia herättää? Mitä tästä ajatella? Luku. No siis se on ihan hirveä luku ja musta se toisaalta kiteyttää sen, mitä tämä Suomen hallitus on halunnut. Palataanpa tässä nyt vuosia taaksepäin. 3 vuotta tätä Orpon-Purran-hallitusta, kaikki ne leikkauksineen. Erityisesti monet niistä on kohdistunut pienituloisimpiin, usein opiskelijoihin, asumiseen, tukiin, työllistymiseen, kaikkeen tähän. Ja sitten kun se Orpon hallituksen narratiivi, se iso tarina on alusta lähtien ollut se, että nyt on muuten helvetin vaikeeta ja nyt kaikkia pitää sattua suluissa paitsi hyvätuloisia. Niin, että nyt tulee vaikeat ajat, on vaikeeta. No mitä ihminen silloin, että kyllä ihmiset kuuntelee näitä johtavimpien poliitikkojen viestejä. Kyllä. Ihmiset kuuntelee, miettii, että okei, nyt on tulossa vaikeeta. En uskalla ehkä tehdä siirtoja tulevaisuuteen, en uskalla muuttaa kotoa pois, asumisen hinta nousee, elinkustannukset nousee, kun tässä on päällä kaikki nämä kriisit, mitä luettelit. Ne ei ole poistunut sieltä viime hallituskauden ajalta, kun silloinhan me nimenomaan yritettiin puskea parannuksia vaikkapa sosiaaliturvan osalta niin, että ihmiset ei putoaisi köyhyysloukkuun energiakriisin keskellä. Mutta tämä hallitus on tehnyt täysin päinvastoin. Niin silloinhan esimerkiksi heitettiin suojaosia. Niin. No esimerkkinä. Kyllä, mutta se ei ole ihme, jos tulevaisuuden usko horjuu tällaisessa tilanteessa, kun hallitus on halunnut kertoa, että kriisi on ja kaikilla pitää olla paskaa. Ja itse asiassa hauska, lainausmerkeissä hauska nosto tuosta, mitä sanoit kaikilla muilla paitsi hyvätulosilla, niin on mun mielestä jotenkin irvokas maailmankuva, että ainut keillä oli noussut tässä Kansalaispulssissa usko tulevaisuuteen oli hyvätulosilla ja sitten itse asiassa 60-74-vuotiaille. Sitä, mikä on mun mielestä kiinnostavaa, että sen Kansalaispulssissa on itse asiassa mitattu 75+-vuotiaiden fiilistä, koska siinä tulee vaikka suhtautuminen hoiva ja muuhun. Ja nostan siitä vielä yhden ryhmän, joka oli myös sellainen, missä on selkeästi dropannut. Oli siis sitten taas oliko 45-59-vuotiaat. Ja tämähän on sitä porukkaa, ketten yhtäältä lapset on nuoria aikuisia, ja siellä kantaa huolta, että saako mun lapsi töitä, saako maksettua opintolainat, mitä ikinä, miltä se oman lapsen tulevaisuus näyttää. Erittäin luontainen huolenaihe. Ja toisaalta näiden vanhemmat on sit sitä ikäluokkaa, että ne rupeaa olemaan siinä hoivan tienoilla, että siinä tulee myös tämmöinen, että joka suunnasta, joka suunnasta vedetään. Sittenhän tässä on vielä siis se, että jos mun keskityn tähän nyt näihin nuoriin, eikä mennä nyt sinne taas mennä heilattaa sinne muihin ikäryhmiin, mutta tämä ilmiöhän on globaali. Et mekin jossain aiemmassa jaksossa mun mielestä viitattiin vaikka sitä, että useimmissa maissa just nämä Gen-Z-sukupuolella on tullut laajoja mielenotuksia, kaadettu hallinto. Onko se Bangladesissa on ollut ja Madagaskarilla. Et sitten näiden mielenosoitusten moottorinahan nimenomaan on ollut just se nuorten tulevaisuudenuskon romahtaminen, se näköalattomuus, se, että ei ole koettu, että se nykyinen poliittinen järjestelmä tai nykyinen poliittiset valtaa pitävät tahot on pystynyt tarjoamaan minkäänlaista näköalaa näille nuorille. Ja Unkarissa esimerkiksi Orbanin hallinnon kaatumisen moottorina on tosi vahvasti nuoret.
Tämähän oli myös Puolassa silloin, kun Puolassa oli edelliset vaalit ja laki- ja oikeuspuolelle menetti valtaansa, niin sielläkin oli mun mielestä näkyi tosi vahvasti kaupungeissa, erityisesti nuorten naisten. Toki Puolassa on tämä aborttioikeuskysymys vielä tosi vahvasti, niin se näkyy. Että tässä epätoivon syvyyksessä on tosi paljon eroja, mutta se iso kuva on sama. Et eihän Suomessa ole samanlaista köyhyyttä kuin jossain Madagaskarilla ja ihan saman syvyistä näköalattomuutta, mutta kuitenkin näin. Mutta sitten herää kysymys nyt, kun me ollaan täällä europarlamentissa, olet europarlamentaarikko, niin onko tämä herätty EU-tasolla sun mielestä riittävästi, ja jos on, millaisia, miten tämä näkyy vaikka sun työpöydällä? Mä vielä palaan tuohon, kun sä mainitsit Puolan tässä hyvänä esimerkkinä. Joo. Mä oon jonkun verran ollut, ensinnäkin puolalaisia aktivisteja on käynyt Suomessa silloinkin meidän eurovaalikampanjoinnin aikana ja sitten järjestin taannoin sellaisen leffanäytöksen siitä Puolan aborttioikeustaistelusta, ja sehän itse asiassa kokosi sen aborttioikeustaistelun ympärille tosi paljon nimenomaan nuoria naisia, aktivisteja, ei-aktivisteja, ihmisiä, jotka oli tosi turhautuneita siihen nykykonservatiivimenoon. Ja se onnistui sen yhden kysymyksen kautta laajentamaan sen laajemmaksi protestiksi, jolloin siitä tuli itse asiassa koko hallituksen kaatanut protesti kaikkinensa ja valta saatiin vaihdettua, mutta sitten Puolan ongelma tällä hetkellä on se, että ne ei pysty palauttaa sitä maata sille oikeusvaltiotielle ja ihmisten perusoikeuksia palauttaa samalla tavalla kuin niitä pitkään karsittiin, koska niiden presidentillä on niin vahva valtaoikeus siellä edelleen, eli se pystyy vaikuttamaan hallituksenkin päätöksentekoon. Ja se oli tosi tiukka se presidentinvaali, oliko se vajaa vuosi sitten? Taisi olla, joo. Mikä oli Kyllä. Ja tämä on vain esimerkki siitä, että kun näitä eurooppalaisia oikeusvaltioita murennetaan, niin se tie takaisin on tosi vaikea. Ja se, mitä nyt Orbanin osalta Unkarissa tapahtui, niin nimenomaan sinne mobilisoitu tosi paljon nuoria, aktiiveja ihmisiä, jotka toisaalta ei ehkä myöskään seurannut hirveästi politiikkaa, mutta huomasi omassa arjessaan jo kaiken sen kurjistamisen, mitä tällainen autoritäärinen oikeusvaltiota purkava voima voi tehdä, ja se näkyy jo siinä hyvin konkreettisesti. Ja sillä onnistuttiin kaatamaan nykyinen valta. Mutta tuleeko se uusi valittu valta sitten palauttamaan sitä oikealle tielle? Ei välttämättä nopeasti. Ja monen näiden nuortenhan ensisijainen tavoite ei ollut saada valtaan tätä Peter Magyaria, vaan saada Orban pois. Eli se oli protesti kaikkea. Ja juuri näin, että se protesti nousee, ja kyllä ehdottomasti se näkyy meillä täällä. Itse asiassa mä just bongasin tällaisen kyselyn, missä käydään läpi eurooppalaisten suurimpia polttavia huolenaiheita, niin siellä on ykkösenä cost of living, 41%, elinkustannukset, sitten on toisaalta tällainen rauha ja globaali tasapaino ylipäätään, mikä entistä enemmän läikkyy joka ikiseen kahvipöytään ja olohuoneeseen se maailmanpoliittinen tilanne. Että ei voida sulkea silmiä siltä, että mitä Hormuzinsalmella tapahtuu, koska se tuottaa meille energiakriisin koko Eurooppaan. Ja se vaikuttaa myös tuon kohtaan yksi aika tuntuvasti. Kyllä, juuri näin. Ja toisaalta se oli jo energiakriisi lähtien Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaan. Ja me ollaan fossiilienergian kriisin keskellä koko ajan, ja nyt ollaan taas uudestaan sellaisen kriisin keskellä, ja tämä tulee vaan kallistuu meille päivä päivältä. No sitten on ylipäätään tällainen taloudellinen tasapaino, sitten tulee ympäristöhuolet. Et näitä huolia todella on paljon, ja kyllä niihin on täällä herätty. Mä sanoisin, että kaksi keskeisintä on kyllä selkeästi varmasti se, että me ratkotaan tätä asuntokriisiä eurooppalaisittain. Se ei ehkä näy Suomessa niin vahvasti, koska Suomessa asumisen hinta on onnistuttu pitämään aika hyvin kurissa. Ja meillähän on tällä hetkellä Suomessa suuremmissa kaupungeissa tosi vahvasti on vuokralaisen markkina tällä hetkellä. Että se on tosi eri tilannekuva vaikka Hollannissa. Kyllä, ja meillä on tehty onnistuneita valintoja. Me on rakennettu kohtuuhintaista. Meillä on ollut se mixed model, missä on nimenomaan myös yksityistä investointia. Siinä, missä sit monessa paikassa on jotenkin lähdetty sille tielle, että okei, yksityiset investoinnit ratkaisee tämän kaiken, mutta ei niistä tule kohtuuhintaisia koteja niille ihmisille. Eli asuntokriisiä ollaan ratkomassa, ja se on nimenomaan nuoriin kohdistuva kysymys tosi monissa maissa. Suomessahan muutetaan kohtuullisen aikaisessa vaiheessa pois kotota, mutta monessa muussa maassa se voi olla lähempänä 30, kun uskalletaan lähteä kodista. Sitten toisaalta ehkä tällainen nuorisotakuu eurooppalaisella tasolla on ollut iso teema. Siitä on puhuttu, että saisiko 4 kuukauden kuluttua sitten, kun olet lähtenyt vaikka koulutuksesta, niin joku harjoittelupaikka, jatkokoulutusta, työpaikkaa. Miten me pystyttäisiin ohjaamaan Euroopassa nuoria paremmin oikeille poluille? No eihän tämä nyt toteudu varmaan missään kunnolla. Ja nämä on vähän tällaisia ylätason tavoitteita, mutta niin kauan, jos jäsenvaltiot ei niihin pistä suoraan konkreettisia paukkuja rahaa, suunnitelmia, aikatauluja, vastuuta tiettyjä henkilöitä tekemään niitä, tiettyjä organisaatioita tekemään, niin kauan ne saattaa jäädä sanahelinäksi. Mutta on ihan selvää, että europarlamenttiinkin on noussut
vaikkapa uusia nuoria meppejä enemmän. On tällaisiakin tahoja täällä, jotka ei esimerkiksi kuulu mihinkään poliittiseen ryhmään, vaan tekee ihan omaa jotain someprojektia täällä. Näistä on ollut jopa yhdessä dokumentissa. Meilläkin oli tämä Ylen vallan algoritmi. Joo. Niin. Ja siinä oli tämä yksi, oliko se kreikkalaismeppi, joka hän ei hirveästi näy ikinä missään valiokunnissa, kun eihän heillä ole välttämättä edes valiokuntapaikkoja, jos ei kuulu ryhmään. Sitten he tekevät jotain somevideoita täältä, kertoo mitä täällä tapahtuu. Ja voi olla, että nuoret seuraakin itse asiassa tosi paljon tollaista poliitikkoa, vaikka hänen niin kuin, poliittinen vaikutusvalta täällä välttämättä ei ole kauhean suuri. Mutta sitten jonkun somen kautta hän saattaa tavoittaa paljon yleisöä ja nuoret seuraa. Ja silloin väli, että myös nuoret itse puhuu. Että se ei ole silleen niin kuin 4, 5, 6, 7-kymppiset täällä, jotka päättää jotenkin nuorten puolesta, koska nuorten pitäisi olla paitsi, että kuulla nuoria, se on se aina ikuinen mantra, mutta et nuoret on tekemässä sitä politiikkaa. Mutta sitten samaan aikaan niin mä toivoisin, että se näkyisi vaan eri tavalla kuin silleen, niin kuin, että tehdään jotain, niin kuin, että toi on mun mielestä niin kuin, tosi iso ongelma niin kuin yleisemmin, tämä on oma keskustelu, mä tämän sen enempää, mutta siis se on nyt siis sanottava, että kun tällä hetkellä se kuva siitä, mitä politiikan tekeminen on, vääristyy mun mielestä niin kuin tosi paljon, että kun se on mennyt siihen, että jos et nyt saman tien reagoisi somessa johonkin, niin porukkaan silleen, eikö sua kiinnosta tämä aihe, niin sitten jos joku on täällä tekemässä vaan täysin, ketäköhän voisi olla tekemässä pelkkiä niin kuin someprojekteja, laittanut oman niin kuin mediatoimiston täällä pystyy, ja sitten annetaan sellainen kuva, että minä olen täällä asioiden päällä, mutta se ei tee valiokunnissa mitään, ei niin kuin vaikuta millään tavalla siihen oikeasti säätelyyn tai muuhun, niin okei, toi on niin kuin oma asiansa. Mä vähän tartun tähän, koska tämä on iso kysymys kyllä myös niin kuin demokratian toteutumisen kannalta, että sä voit äänestää tyyppiä sinne, koska se tekee makeita somevideoita, mutta jos et sä tiedä, mitä se tyyppi oikeasti tekee siellä, tekeekö se sitä lainsäädäntöä, pistää oikeita sanoja oikeisiin paikkoihin niissä papereissa, joista neuvotellaan ja väännetään, tehdään lakeja, tehdään niitä budjettiesityksiä, vaikka MFF, 7-vuotinen EU-budjetti, mistä täällä päätetään, ihan massiivinen paketti, mä oon ollut siinä mukana neuvottelemassa sitä, niin sit sä voit vaan niinku sivusta huudella silleen, että väärinkäytetään EU-rahaa, mutta sit sä voit olla myös neuvottelemassa siellä pöydässä ja vääntää, että rahat menee oikeaan paikkaan. Niin, Sebastian. Tai on näitä esimerkkejä ehkä Suomenkin eduskunnassa. On. Ja mun on pakko sanoa vielä se, että jos sanoo, että se oma vaikutusvalta on sitä, että puhuu vaan somessa ihmisille ja ihmiset tykkäilee ja jakaa, niin silloin sä käytät väärin sun mandaattia. Sä oot saanut kansalta mandaatin käyttää niitä työkaluja, joita parlamentaarikolla on. Oli ne sitten kansanedustajana tai meppinä. Niitä on vaan 200 kansanedustajalla ja 720 mepillä koko Euroopassa niitä työkaluja. Ja silloin kannattaa käyttää niitä, mitä sulla on annettu. Totta kai myös viestiä siitä, mitä tehdään, mutta se ei saa olla se ykkösfokus missään tapauksessa. Just näin. Mutta mä haluan nyt, kun minua kiinnostaa tämä henkilökohtaisesti tämä asia, kun näistä Unkarin vaaleista on kuitenkin suhteellisen vähän aikaa. Mun mielestä se on semmoinen tosi toivoa tuova asia. Vaikka siinä on vähän semmoinen asia, mikä mua niinku huolettaa, on just tämä, että äänestettiin tavallaan niinku jotain vastaan. Tavallaan myös puolesta, niin kuin Euroopan puolesta. Ja kyllähän se oli tämmöisiä niin kuin puolesta elementtejä kanssa. Mutta mietin vaan esimerkiksi sitä, niin kuin mitä Yhdysvalloissa tapahtui silloin, kun Joe Biden valittiin presidentiksi, niin kuinka moni oikeasti äänesti niin kuin Bidenin puolesta ja kuinka moni äänesti Trumpia vastaan. Ja se ei ollut kauhean kestävä tie. No anyway, siis se, että näkyykö täällä jollain tavalla se, niin kuin, että se Unkarissa on niin kuin tapahtunut, siis se oli kuin 2/3 enemmistö otti parlamentin ulkopuolinen oppositiopuolue, niin sehän on täysin mullistava asia. Ja se Unkarin rooli on kuitenkin ollut täällä suhteettoman vahva, jos ajatellaan siis siihen, niin kuin, että miten on pystynyt vaikuttaa. Niin näkyykö se nyt jo jotenkin täällä? Kyllä mä sanon, että heti silloin, kun palattiin niiden vaalien jälkeisenä päivänä tänne, niin oli jotenkin tosi sellainen kihelmöivä, niin kuin, että pinnan alla kupli, että nyt jotain muuttuu. Joo. Se tyyppi Magyarhan on siis meppi. Niin no, joo. Ja no, hän on pystynyt sit aika paljon tekemään niin kuin muuta kuin mepin duunia mobilisoidessaan sitä koko liikettä siellä, eikä siinä mitään. Ja varmaan tarvittiin niin kuin tällainen oikeistokonservatiivi nyt sitten kaatamaan tämä vielä järkympi oikeistokonservatiivi. Onko hän niin oikeasti oikeistokonservatiivi? On ymmärtääkseni hyvin vahvasti maahanmuuttokriittinen ja on niin kuin pohdittu paljon sitä, että miten suhtautuu vähemmistöihin ja muuta, mutta hän niin kuin tasapainoilee ja ymmärtää kyllä varmaan. Mutta sehän oli esimerkiksi, siis hän sanoi vaali-iltana, muistan hän vaali-iltana, hän oli sanonut koko kampanjan aikana mitään, mutta hän sanoi vaali-iltana, että hän haluaa palauttaa Unkarin se, että täällä jokainen saa rakastaa ketä haluaa. Et se oli mun mielestä semmoinen, se oli ehkä myös strateginen viesti, että hän ei ollut sanonut sitä vaalien aikaa. Mä aina suhtaudun tähän tietysti vähän penseesti, ettei niin kuin sanota, mutta se oli mun mielestä silleen niin kuin myös varmasti tosi huojentavaa mulle semmoiselle, joka oli silleen, että okei, mä otan kaikki nyt tähän, kaikki punaiselle, mutta mitäköhän tämä tarkoittaa mun kannalta, ja sitten sieltä tuleekin tollainen viesti, niin tämähän on myös
jälleen kerran myös nuorille unkarilaisille aika niin kuin tosi tärkeä viesti. Se oli super tärkeä ja se oli nimenomaan, niin kuin mä uskon, että monen unkarilaisen nuoren osalta, mitä on kuullut niitä viestejä, niin se on ollut kaikkea siitä lähtien niin kuin vähemmistöjen oikeuksista, mahdollisuuksiin kouluttautua, elää aidosti vapaat elämää, että sulla olisi vapaa media, jota seurata, tutkijoilla olisi vapaus tutkia, koko oikeusvaltio. Voiko sä luottaa siihen, että sä saat oikeusjärjestelmässä esimerkiksi tukea, jos tuomarit on valittu poliitikkojen kavereista, niin mä uskon, että moni nuori, vaikka ei olisi seurannut politiikkaa hirveän paljon, niin ymmärsi sen kehityskulun, että 16 vuotta. Iso osa monen nuoren elämästä on eletty sellaista maailmaa, jossa näitä asioita on viety pois. Ja sitten sä katsot ympäriltä, vaikka somenkin kautta, että miltä se näyttää se maailma muualla. Mennäänkin ehkä positiiviseen suuntaan. Niin ehkä siinä herää sellainen, että okei, mekin halutaan irti tästä. Ja mun mielestä niin kuin kaikista tärkein tuossa niin Unkari-asiassa, minkä takia se mun mielestä on niin kuin Suomenkin kontekstissa tärkeää, erityisesti tässä ajassa, kun miettii, millainen hallitus meillä on, niin se, että se muutos on oikeasti mahdollinen. Että niin kuin sillä on merkitystä se, että niin kuin nuoret siirtyy niiden somevideoiden katsoun ulkopuolelta myös jonoihin vaaliuurnille, kun sen aika niin kuin oikeasti on. Mutta mennään tähän nuorten tulevaisuususkotematiikkaan nyt vähän syvemmin vielä, että mitä sillä oikeasti ehkä niin kuin konkreettisesti, mitkä sellaisia asioita, mihin meidän täytyy keskittyä. Koska siis me käydään niin kuin tosi paljon esimerkiksi keskustelua jatkuvasti tästä syntyvyydestä, mikä Suomessa on niin kuin tosi klassikko aihe. Ja sitten kun mä oon pitänyt nyt näitä, miksi kaikki on niin saatanan typerää tapahtumia, ja mä pidin siellä, mä kuulin yhdeltä mun kaverilta, mä en niin kuin nähnyt tätä tilannetta, mä puhuin nimenomaan tästä syntyvyydestä. Mä puhuin niin kuin siitä näkökulmasta siis siitä, että se puoli, mikä tästä unohtuu, on se, että kyse ei ole vaan siitä, että nuoret aikuiset päättää olla tekemättä lapsia, vaan kyse on tosi paljon myös siitä, että on niin epävarmaa, että sitä ei uskalleta tehdä ja ajatella, että se perheen perustaminen on sulle mahdollista. Ja se, mikä tässä unohtuu, on se, että se on ihan valtavan suuri inhimillinen tragedia. Se on voinut olla sellainen asia, minkä varaan sä oot vaikka rakentanut sun tulevaisuuden unelmia, koska se on äärimmäisen luontaista ihmisille ja kaikille eliömuodoille jatkaa sukua. Eihän meitä olisi niin kuin muuta, jos me mennään ihan niin kuin biologiaan. Niin kun mä puhuin tästä siellä, niin sitten yksi mun kaveri, joka oli istunut pöydässä, että siinä hänen taimaispöydässä 3 semmoista, ehkä jotain, kun se on 25-vuotiaista nuoret naista, oli kaikki ruvennut itkemään. Ei lähinnä niin kuin siitä, että kuinka syvälle se niin kuin tulee, että kun sä valmistut korkeakoulusta, se mitä sulla on opintolainaa, sulla ei ole mitään varmuutta niin kuin työpaikasta enää. Sä oot saattanut valita semmoisen alan, jos tulee niin kuin että okei, mitä tekoäly tekee tälle. Niin sitten vielä joutuuko nuoret sotaan, kaikkea niin kuin muuta. Tästä niin kuin monta kertaa tässä asiasta niin kuin puhutaan niin kuin silleen ikään kuin, että nuoria niin kuin syyllistetään sellaisista asioista, mitkä on politiikan seurauksia. Ehdottomasti näin, ja kun miettii, miten nopeasti nämä muutokset tapahtuu, että vielä niin kuin sanotaan alle 10 vuotta sitten mä muistan, kun tutkijat on tehnyt sellaisia, että hei nuoret, kouluttautumalla näin, erityisesti opiskelemalla matemaattisia aineita ja vaikka englantia, niin tulevaisuus on avoin, kaikki duunit on sua varten. Ja sitten yhtäkkiä tulee AI-tekoäly, joka onkin silleen, että matemaattisten aineiden niin kuin, tyyli osaaminen ei olekaan jatkossa niin tärkeää, vaikka niin massiivinen muutos, että joku tekoäly voi korvata jonkun osan ihmistyöstä. Eihän se tule tietenkään korvaa kaikkea, mutta tiettyjä aloja häviää täysin, niin tämä on ollut massiivinen muutos tosi nopeasti. Ja kun nämä kaikki tapahtuu, kaikki ne kriisit ulkopuolelta tulee niin nopeasti, kaikki iskee niihin samoihin ihmisiin, niin on selvää, jos sä ajattelet, että sun pitäisi kasvattaa uusi ihmisen alku, mutta sä oot epävarma siitä omasta todellisuudesta ja tulevaisuudesta, niin on varmaa ja selvää, että sitä perhettä ei lähdetä ensimmäisenä perustamaan. Jos et sä pääse omasta himasta muuttamaan pois, niin mitenpä lähdet siinä sitten rakentamaan niin kuin vaikkapa parisuhdetta tai rakentamaan ylipäätään niin kuin sosiaalisia suhteita laajemminkin. Plus, että jos me aidosti haluttaisiin rakentaa sellaista myös, paitsi että nuoriystävällistä, niin myös lapsiystävällistä yhteiskuntaa, jossa aidosti on panostettu neuvolapalveluihin, on panostettu jo vaikka ennen sitä perheen perustamista siihen perhesuunnitteluun. Että jos on vaikka niin kuin fyysisesti vaikeuksia sitten raskautua tai muuta, niin siihen olisi esimerkiksi hedelmöityshoitoja, siihen olisi erilaista tukitoimintaa, muuta neuvontaa. Eihän näitäkään palveluja aidosti ole. Ne maksaa tuhansia euroja, 10 000 euroja todella monille.
Ei monilla ole mitään mahdollisuuksia näihin. Eli lapsiystävällisen yhteiskunnan rakentaminen tapahtuu tosi monissa paikoissa sitä ihmiselämää. Joo, ja siis kyllä nimenomaan, mutta mä ajattelin, että vielä ennen kuin me voidaan puhua varsinaisesti lapsiystävällisen yhteiskunnan rakentamisesta, meidän pitää puhua siitä, että miten voidaan rakentaa semmoinen yhteiskunta, että nämä nuoret aikuiset voi edes harkita sitä, Just että näin. onko neuvolapalveluita saatavilla tai tarviiko hän hedelmällisyyshoitoa. Sitten itse asiassa tähän aikaan niin kuin se, mistä vihreät on puhunut, Saara Hyrkkö erityisesti, niin teinineuvola. Niin kuin, tiedätkö, tällaisia, niin kuin, että on, niin kuin, tätä, niin kuin, missä niin kuin, niitä tukea erityisesti tarvitaan, niin se on niin kuin laajentunut vielä. Mutta kyllä mä niin kuin ajattelen just, että miten me vastaan niin kuin siihen tekoälykysymykseen ja mitä ollaan vaikka niin kuin, että miten voidaan muuttaa vaikka meidän verotusjärjestelmää. Et mun mielestä mehän käydään niinku tosi niinku näköalatonta ja tavallaan niinku onttoa keskustelua siitä, että me ei visioida tällä hetkellä. Jos me ajatellaan vaikka, no me puhutaan Villen kanssa käydään laajempi talouskeskustelu, mutta tätä ei voi mun mielestä niinku sivuuttaa tästä kokonaan. Että jos se koko keskustelu on sitä, että kuka leikkaa mistäkin kuinka paljon, kuka korottaa veroja mitäkin kuinka paljon, näistä kumpikaan ei varsinaisesti tuo yhtäkään työpaikkaa vielä mihinkään. Näitä tuo mitään näköalaa vielä yhtään kenellekään. Mutta että miten me niinku muotataan tätä koko järjestelmää siten, että se niinku antaisi nuorille semmoista, okei, että tehtäisiin sellaisia niinku valintoja, että niinku kysymys on paljon luottamuksesta just. Että siitä, että realisoituuko asiat, se on niinku toinen asia. Mutta sulla on niinku luottamus siitä, että tehdään sellaisia asioita, että ikään kuin kannattaa sijoittaa. Vähän niin kuin meidän talousjärjestelmä tavallaan niin kuin toimii ja kaikki silleen. Niin sehän periaatteessa on se, että ne uskaltaa ottaa sen, käytetään ilmaisua riskin. Että elämä kantaa. Niin. Mutta silloin tarvii muuttaa tosi monta asiaa, mihin mä viittasin jo aiemmin. Et ensinnäkin lähtee siitä, että poliittisten päättäjien ykköstehtävänä on luoda sellainen luottamuksen yhteiskunta ja ilmapiiri, jossa sanotaan, että okei, me tullaan muuten panostaa työllisyyteen, koulutukseen, me laitetaan sinne enemmän rahaa kuin mitä me otetaan sieltä. Ja me toivotaan, että se kannustaa ihmisiä niin, että he uskaltavat tehdä uusia siirtoja, he uskaltavat niin kuin ylipäätään lähteä opiskelemaan sen sijaan, että valitsevat, että menenkö nyt tästä ensimmäisenä vaan ekaan työpaikkaan, mikä mahdollisesti aukeaa, kun nuoret lähettää 200 hakemusta. Niin kuin näitä esimerkkejä on tosi paljon, että ei se työpaikka sieltä aukea, vaikka meidän työministeri niin kuin on silleen, että olkaa vaan rohkeasti omia itsejänne ja niin sieltä ne työpaikat aukeaa, niin kuin niitä ei niin kuin ole niitä työpaikkoja, plus että tämä suojaosien leikkaaminen vei sit mahdollisuudet tehdä sitä pientäkin osa-aikaista duunia. Eli luoda sellainen laajempi, niin kuin sanoit, visioida, unelmoida parempaa yhteiskuntaa. Jos joku sanoo, että unelma höttöö, no mutta kattokaa ympärille, millainen dystopia tämä on, missä me eletään. Niin kuin keski-iän ylittäneet iäkkäät miehet käyttää eniten valtaa tässä maailmassa ja vie oikeuksia nuorilta, tulevilta sukupolvilta. Niin siis, että tämä on mun mielestä just hyvä esimerkki siitä, kun puhutaan, että se on niin unelmahöttöä. Okei, jos tämä on nimenomaan unelmahöttöä, niin jos se kylmä raaka realismi on sitten sitä, että kaikki niin kuin järkevän elämän edellytykset viedään koko ajan pois ja maailmasta tulee koko ajan epävakaampi. Puhutaan sitä, että emme voi valita naisia johtoon, koska naiset ovat niin tunneherkkiä. Katsotaan, mikä Yhdysvalloissa on tällä hetkellä. Niin joku sanoo niin kuin pikkasen ikävän sanan, niin vetää 5000 sotilasta pois Saksasta saman tien. Niin kuin miten kukaan voisi olla herkempi? Minusta pidetään, että tässä on niin kuin tämmöinen vahva johtaja, joka antaa niin kuin merkiä ja kaikkea, mutta se on naurettavaa. Niin. Plus, että samalla kun me on annettu näille tyypeille valtaa, me on annettu niille digijäteille ihan valtavasti valtaa. Ja niiden algoritmit niin kuin pystyy aika paljon ohjailemaan kokonaisten ihmisryhmien massojen liikehdintää. Mitä on tapahtunut nuorten miesten radikalisoitumisen osalta aidosti? On tämä manosfääri. Puhutaan siitä, että miten niin kuin entistä vahvemmin miehet käyttää sellaista terminologiaa. Puhutaan siitä, miten niin kuin naisia pitää vaan alistaa ja sillä miehet nousee jotenkin. Tämä niin kuin manosfääri on kaikkinensa niin kamala paikka ja ilmiö, että siitä pitäisi päästä eroon. Ja sitten toisaalta nuoret naiset ehkä niin kuin entistä enemmän sitten vaikka haluaa puhua ilmastokriisistä, ihmisoikeuksista, muusta. Ja tässä niin kuin kokonainen sukupolvi revitään keskeltä tyyliin sen sijaan, että me pistettäisiin rajoja näille algoritmeille, somejäteille, että saako tällaista tehdä. Saako tehdä erilaisia koukuttavia sisältöjä, polarisoivia sisältöjä, erinäköisiä Nudify-appeja ja muita niin kuin syrjiviä sisältöjä ja muuta.
niin me ei tehdä, me ei uskalleta. Niin ja siis, koska me pelataan rahaa niin helvetisti. Me pelataan niinku rahaa Maailman paljon. kaikista rikkaimpia me pelataan ihmisiä. rahaa paljon enemmän kuin sitä, että me tuhotaan meidän elinympäristö. Niin, ja kokonainen maapallo. Niin, just näin. Niin. Ja siis nimenomaan tämä, jos mietitään niin nuorten tulevaisuuden uskoa vielä, niin kyllä mä ymmärrän siis sen, että jos mä ajatellaan niin Gen Z-sukupolvea, niin tämä oli kiinnostavaa. Puhuin tästä niin Meriläisen Rosan kanssa yksi kerta. Jos ajatellaan, että se, ei meillä ole vastaavaa sukupolvea, missä on semmoinen, että se on toisaalta ne jossain vaikka Helsingissä sellaisissa liberaaleissa piireissä varttuneet, jotka on avarakatseisempia kuin ketkään aiemmin, jotka suhtautuu vaikka sukupuolen moninaisuuteen ihan eri tavalla kuin vaikka mekään, vaikka me ollaan varsin liberaaleja ihmisiä, mutta tuonut siihenkin uusia tasoja. Ja sitten siinä saman sukupolven siellä on sitten niitä, joista 1/3 on sitä mieltä, että naisten pitäisi olla alisteisia miehille. Sitten nähdään tämä sukupuolten välinen eriytyminen, mikä tapahtuu nimenomaan nuorissa, just että nämä konservatiiviset arvot ja tämä manosfääri vetää sitä nuorempaa miesporukkaa koko ajan entistä enemmän puoleensa, kun sitten taas naiset on arvoliberaalimpia. Ja tässäkin mä ajattelin, että me jäädään tosi monta kertaa kiinni siihen, että me kauhistellaan, että näin tapahtuu. Mutta jostainhan se juontaa, että haetaan ikään kuin ratkaisuja aika radikaaleista asioista. Että nuoret miehet hakee täältä, ja sitten nuoret naiset haluaa näkee sen ilmastonmuutoksen torjunnan ja näkee vaikka se, mitä feminismi on heille tuonut, ja ne haluaa vahvistaa sitä, missä se on sisään täysin oikeassa. Mutta kyllä mä erityisesti näen, että nuoret miehet, he ei välttämättä pidä tästä, kun mä tämän sanon, mutta kyllä he on suuresti uhreja siinä manosfääriasiassa. Että heitä käytetään hyväksi, heitä rahastetaan, heitä tarjotaan täysin valheellisia toivekuvia siitä, siitä jostain tietystä mallista, jonka pystyy täyttämään ihan vaan mikroskooppisen pieni osa, ja samaan aikaan helttaa rahat, ja sitten he viedään vielä syvemmälle sinne epätoivoon. Mä oon käyttänyt tässä semmoista esimerkkiä, että kun on ollut näitä eheytyshoitoja, ja on valitettavasti edelleenkin. Että ajattelet semmoista sateenkaarinuorta, syntyy uskonnolliseen yhteisöön, ja sitten sulle huomaat, että ei saatana, että mä kuulun seksuaalivähemmistöön, että on hirveän tämmöinen voi olla, koska näin mulle on opetettu. No sit sä sä meet eheytyshoitoon jossain siellä, että tää on tämmöinen mahdollisuus, että tää nyt tuo mulle sen toivon, että sit mä eheydyn ja mun elämä on taas mahdollista. No sit sä meet sinne ja mitään ei tietenkään tapahdu, koska se on mahdoton puoskarointia. Niin mitä se tekee ihmisen itsetunnolle? Että ensin sä oot syntynyt vääränlaiseksi, sä oot vääränlainen, sä meet ikään kuin johonkin hoitoon, jonka pitäisi toimia. Ja sitten mitään tuloksia ei tule, sä menet vaan vielä syvemmälle. Ja tämähän on identtinen tematiikka on tässä manosfäärijutussa, että sä lähdet hakemaan sieltä sitä apua ja toivoa ja näköalaa, sit sä et pysty täyttämään niitä, koska ei ne kuulu tarjota vastauksia. Ja mitä sitten vaan se radikalisoi näitä miehiä vaan entistä enemmän. Niin ja se on ihan loputon se peli, jossa vaan sanotaan, että maksamalla vielä tämän kurssin ja tämän ja tämän ja tämän kurssin, niin sitten me kerrotaan sulle ratkaisun avaimia tähän, että miten sä nouset sieltä työttömyydestä ja miten yhtäkkiä joku asumisen hinta ratkeaa sillä, että sä maksat jollekin self-made manille jossain manosfäärin syövereissä. Eihän se mene niin, vaan nimenomaan ne pitää lähteä sieltä politiikan tasolta. Ja sehän on absurdeinta, että sitten näihin suurimpiin nuorten huoliin ei se äärioikeisto tarjoa ratkaisuja kuitenkaan. Ei tässä talossa, ei meidän eduskunnassa, ei ympäri Eurooppaa tai globaalisti. Ei ne ole polttoainetta. Ei, nimenomaan mitä paskemmin ihmisillä ja nuorilla varsinkin menee, niin sitä enemmän ne saa sieltä sitä virtaa, että hei, että pidetään asiat paskasti. Niin silloin ne ihmiset jaksaa olla siellä, että kyllä äärioikeisto varmaan ratkoo nämä meidän ongelmat. Ja täällä ne äänestää joka ikinen kerta vastaan ihmisoikeuksia, perusoikeuksia, jokaisen ihmisarvoista elämää, jossa olisi mahdollisuuksia kouluttautumiseen, asumiseen, kohtuuhintaiseen sellaiseen ja muut. Jos me vedetään jotenkin siis yhteen, niin ehkä jos me halutaan palauttaa se nuoren tulevaisuuden uskoon, niin kyllä mä sanon, että meidän pitää ehkä se tämä keskeisin nosto on se, että meidän pitää uskaltaa visioida. Meidän pitää uskaltaa visioida, tarjota semmoisia vaihtoehtoja, eikä pelätä sitä, että joku raharikas tai joku vanha kääpä jostakin, joka on istunut jossain kokoomuksen eduskuntaryhmässä jostain 1200-luvun alkupuolta, sen tulee, noin ei voi tehdä, tulee realismia. Ei ketään kiinnosta. Niin. Onko se realismia, että tuhotaan meidän elinympäristö? Onko se realismia, että tehdään aivan valtava varallisuuden siirto kaikista rikkaimmille tai pienimmälle osalle, että nuorille mitään? Jos se on realismia, niin mua ei kiinnosta semmoinen realismi. Niin, mä haluan mieluummin sen utopian kuin sen dystopian, jossa me nyt eletään. Ja totta ihmeessä silloin tarvitaan niitä poliitikkoja, jotka uskaltaa sanoa, että tarvitaan muutosta, tarvitaan uudenlaista ajattelua. Rohkeita poliitikkoja, rohkeita avauksia. Ei me olla
leikkaamalla ihmisten hyvinvoinnista ikinä saavutettu vaikka ihmisten luottamusta lisää? Miksi kukaan haluaa puolustaa sellaista projektia, jossa hän kokee, että hänelle ei anneta mitään, päinvastoin? Et varsinkin kun me ollaan niin kuin vaikka eurooppalaistainkin koko ajan silleen, no puolustuskriisi, ratkotaan tätä, on Euroopan tärkein ongelma. No siellä ruohonjuuritasolla niille ihmisille ei nyt, vaikka se on tärkeä iso kysymys, niin silti, että paljon siellä on siellä kukkarosta rahaa, onko katto pään päällä, onko varaa ruokaa? Niin jos emme anneta näihin kysymyksiin vastauksia, me menetetään niiden ihmisten luottamus ihan täysin. Niin ja siis ihmisillä pitää olla jotain, mitä ne haluaa puolustaa. Juuri näin. Lopetetaan tähän.